Tässä ollaan menossa terminaaliin ja takaisin laivaa. Se on tuossa reisiterminaal A, Passenger Terminal, Vanha Sadam, Tallinn Sadam. Sieltä lähtee Eckerö-line ja Viikkari, mutta me ei mennä Eckerö-linelle, vaan mennään Viking Linelle. Meidän täytyy mennä oikeastaan, eli välymiset departuressa on vasen puoli, kun saapumiset on oikealla puolella. Mä haluaisin mennä tuolle Baltic Queenille ja lähdetään Maarianhaminaan tai Tukholmaan. Sanotaan, että lähdetään vähän lomalle sinne vielä. Että loma jatkuu vähän vielä salaa. Ei, mä en halua mihinkään, kun mä haluan Tukholmaa tai Maarianhaminaan. Sanotaanko, jos Tiina soittaa mulle, ei se voi soittaa, kun ei mulla ole kenttää, eli se ei saa mua kiinni. Mutta kun Tiina ei oo kato huomenna, niin se ei ole mitään haitaksi, vaikka mä jäisinkin sinne. Kun Tiina ei oo kato huomenna eikä perjantaina, niin se ei ole soittamassa mun perään, että missä mä olen. Mä tuun täältä päin. Nyt mennään terminaalille tästä, kun hiljaa laivaan alkavat. Tää meillä lähtee puolelta. Puoli viisi pitää viimeistään olla laivassa, mutta nyt on hyvä aika sitten mennä laivaan, kun 4:30 siellä laivassa pitää olla. Kato sitten, kun laiva aloittaa 5 aikoihin liikenne. Me nyt kähdetään niin 5 aikaa liikkeelle. Me ollaan Tallinnasta Helsinkiin silloin ja 2,5 tuntia tosiaan kestää tuo matkaa. Että 4:30 viimeistään on oltava laivassa noustuna, että 4:30 loppuu sitten laivaan nousu, että laivaan nousu loppuu 4:30 ja laiva lähtee sitten takaisin Helsinkiin. Eli 5 lähtee laiva sitten takaisin. Eli 5 lähtee laiva takaisin Helsinkiin. Meidän täytyy nyt mennä vähän eri kautta. Tuolta jo mennään, mistä nyt tultiinkin sitten. Meidän täytyy mennä nyt liukuportaat jyrkät ylöspäin. Niin mä menen rappuset pitkin, mä tallustan. Kun mä näen sut kumminkin tosta noin, niin en tule todellakaan. En mä tuu noita, kun se on niin täynnä noi liukuportaat. Että mä näen sut koko ajan tässä näin, niin meillä ei kuule mitään hätää. No niin, kiitos. Eikä taas ne maihinnousulipput esille. Joo. Se kortti esille, että päästään laivaan. Ota tämä. Niin, että olisi ollut kikkamaa. Siellä on lahjoitus Täällä on paikalliset lahjoitukset kerran. Siellä on eurot ja sentit. Elikkä Helsinki laivaan. Otetaan laivaan jo päästä. 15:30 on laivaan nousu. Ja mutta laivalle pääsee jo. Mennäänkö suoraan? 16:40 ei enää pääse laivaan. Ei kun sitten loppuu. Niin. 16:40 loppuu laivaan nousu sitten. Mutta nyt meillä on hyvä aika nousta laivaan, ettei jäädä Helsingin paatista. Ettei jäädä kato Helsingin laivasta. Eikö tää päivä ollutkin ihan mukava? Vaikka ei tätä ansa-aloitusta hirveästi ollut, mutta
kerettiinhän me paljon. Laivalla kerettiin paljon ja mutta maissolo ei tässä ole mikään järin suuri, että se on vaan muutama tunti, mitä täällä voi. Laivalla pääsee istumaan, etsitään heti paikka mihin istua. Heti istutaan siellä laivassa sitten. Niin. Vaan emmekin taho heti istumaan, mulla paikat huutaa jo Hoosianna. En mene. Paikat huutaa Hoosiannaa jo heti. Et laivalla etsitään ensimmäinen kanssi, missä voi istua ja mun pitää juoda, mua janottaa. Mä oon juonut, viimeksi juonut se Rammikola ja se oli tulomatkalla. Niin siellä, mutta me tarkoitan nyt siis ihan, että mä oon juonut viimeksi niin siellä, mutta sitä ennen Pesikköteitä join bussissa. Et mä oon bussissa juonut viime teemaksi. Ollaan nyt laivaan nousemassa. No niin, tulee. Mä koitan sinut ottaa mukaan, että yhdessä mennään ja päästään. Ei kun me mennään tuolta toisesta. No niin. Emme päästä siitä. No niin, tule nyt vaan. Mulle alat huutaa Hoosiannaa. Mulla on paikat niin helvetin kipeät. Mulla on jalat jotenkin ihan huutaa jo. Et äkkiä istumaan. Kato mun keho ei kestä, tai kestää se. Nyt keskitytään, että mennään vaan. Hui. Sydän hakkaa niin, että mihinkäs me mennään. Istumaan, joo, kiitos. Voidaan siitä tanssia, jos tää on joku yhteen tanssi. No tässä olisi meille.